Kaikki alkoi varhain aamulla. Oli ihan väsynyt. Herätys. Odota ihan hetki, nousen kohta, menen jo pukemaan. Joo. Pitää todellakin nousta ylös. Paljon kello. Mennään, Sally. Joo. Käydään pesemässä likaisimmat hevoset. Mutta kenellä sinä muuten menet tänään? En tiedä. Katsotaan sitten ehkä Umon alla. Okay. No niin kiltti. Mä menen ehkä Paulilla. Okei. Mut pestään ne nytten, kenellä mennään. Okei. Mennään. Käyn hakemassa pesutarvikkeet. Selvä. Käyn hakemassa Paulin riimu. No niin, sain sinut käytävälle. Nyt pistän. Hei, en löytänyt pesutarvikkeita mistään. Ai niin, unohdin, ne ovat siinä ihme salakätkössämme. Siinä Ai pesupaikan niin, edellä. Moikka. Moikka. Mä käyn muuten hakemaan riimuun, niin mä tunnut tossa. Mä oon umpan kiinni. Sulla on niin läskipää. Ai niin, tässähän on nämä tuplaraudat. Sitten korvien takaa. En tajua, miksi sinulla pitää olla niin iso pää, että tarvitset tuplaraudat. Sitten mennään pesupaikalle. Ei. Hyvä, saithan sinä sen kiinni. Muistitko ne tuplaraudat? Joo, just muistin, kun olin ottamassa sitä kiinni. Okei, joo, moi. Moi Jumona. Sä oot niin kiva. Sä oot niin kiltti. Sä oot mun kilteimpia. Noin ja noin. No niin, hyvä. Otetaan ihan päästäkin, kun sä oot niin kiltti. No niin, tule, mennään. Ai moi. Moi. Olen Paulin kanssa sitten pesupaikalla. Ok. No mä käyn lenkittämässä Umona, niin te pääsette sitten ihan rauhassa pesee sitten Paulia. Veli Polonen se on. Niin. No, moikka. Moikka. Otanpas sinulta loimen pois. Ai niin, tuossa on tuo laatikko. Siirrän sen tuohon. Vähän huonossa kohdassa. Niin. Otetaan loimi pois. Ai niin, tämähän on tämä klipsu. Näin. Sainpas. Saankohan heitettyä? Ei liian korkealla. Vielä laimesi tuonne nopeasti, Pauli. Oho, nyt se meni vähän nassen päälle. Siirrän nassen tuohon kesken. Umonan paikalle. Näin. Nyt se loimi ei häiritse ketään. Joo, heippa nasse. Oho, sä oot aivan kuranen. Sirpota. Hyvä. Otan sienen nopeasti. Tuossa se sieni on. Tule nyt sieltä. Ai niin, se on jumis. Noin, tuli. Odota siinä, käy nopeasti hakemassa sangon, niin saa siihen vettä sinulle. Tulin. Sain sangon. Käytetään se edellä. Täynnä. Oi vitsi, tää on painavaa. Pauli. Poloneeseen. Päästätkö vähän?
Pesen ensin tämän puolen. Sieni, kastellaan. Sieni ja sitten pestään. 5 minuutin kuluttua. Toinen puoli pesty. Hei, Pauli. Kiitos, sä oot niin kiltti, pikku biebiä. Tai no, Pauli. Hinkataan täältä kaviot. Olemme hinkattu, pistetään sieni tuonne varastoon. Tai no, koloseen. Sitten otetaan kuivaa ja... En tiedä kyllä tämän oikeaa nimeä, mutta kuivataan. Viiden minuutin kuluttua. Kuivattu. Et ollut silleen kauhean märkä. Sinulta ei varmaan tarvitse nyppiä karvoja. Pistää laatikko paikoilleen. Siirrän tämän tähän. Ja sitten vien sinut saploimis.